Tässä on Tandem, tekoälyapurisi kirjaamisen tueksi. Suunniteltu vapauttamaan aikaasi hallinnolliselta työltä, jotta voit keskittyä tärkeimpään, potilaisiin. Paina vain aloita ja Tandem tallentaa oleellisen, ohittaa turhan ja luo kirjauksen juuri sinun tyyliisi. Kaipaako kirjaus muutoksia? Sano ne vain ääneen. Kirjauksista lähetteisiin ja kaikkeen siltä väliltä. Aina oikeilla diagnoosi- ja toimenpidekoodeilla. Ei enää kirjoittamista, kopiointia tai kömpelöä sanelua. Yhdellä klikkauksella tiedot ovat potilastietojärjestelmässä. Tandem on kliinikoiden rakentama ja ylläpitämä, joten tuki tulee aina ihmiseltä, joka todella ymmärtää työsi arjen. Vastaanota potilaasi kasvotusten tai etänä. Tandem luo kirjaukset ammattikielellä, millä tahansa kielellä, säilyttäen vivahteet ja merkitykset. Vähemmän hallintoa, enemmän aikaa potilaille. Tandem.